hymittäjä, Jouni Hynynen. Eiku Joini Hynynen. Joini Hynynen. Halki vuosisatojen, skittaa virittäen. Virittelee siellä päällä, kyrpä on hyvällä päällä. Kyllä, kyllä. Ja tää on niin järkkä biisi, että tässä pitää kitarat jo olla vireessä. Et päätä kyllä meidän muuhun biisi. No niin, toi aika lähellä. Se on vitu hyvä. Anna mennä meitä.